Tiedätkö, mistä sana podcast on peräisin? 2000-luvun alussa MP3-soittimet olivat suurinta huutoa, ja Applen iPodille tehdyistä tallenneista alettiin käyttää nimeä podcast tällaisen suoran broadcast-lähetyksen sijasta. Aluksi niissä oli hyvin selkeät erot, ja näihin podcasteihin oli esimerkiksi paljon pienempi kohderyhmä, mutta nykyään näiden välillä oleva ero on hyvin häilyvä. Ja jos haluat itse kokeilla podcastin tekemistä, niin Vapriikissa Radioaallon harjalla näyttelyssä sekin onnistuu.